Morjes! Ollaan Seppo ja Tiina One Expedition kanavalta ja tuolla näkyy meidän Poksu taustalla ja ollaan nyt tää Hartolas ekaa lomaviikkoa Puskaparkissa uimarannalla. Niin tultiin juhlistaa meidän kanavan aloitusta pienellä juomalla tossa ja katsellaan mitä kaikkea tarttuu lomalta tänne videolle. Hyvää huomenta täältä Hartolasta edelleen. Ollaan täällä Aurinkorannan uimarannalla. Oltiin tossa yötä tosiaan yhteensä neljä yksikköä matkailuajoneuvoja tässä. Tuolla näkyykin vielä, yksi on lähtenyt. Mukava hiljainen parkkipaikka. Ja Hartolasta sen verran Hartolan historiasta ja tuosta kuningaskunta nimityksestä mä oon aina miettinyt, että mistä se tulee, että onko se joku vitsi vaan jostain, mutta sille on ihan vähän perääkin, eli 1700-luvulla Kustaa III on nimennyt tämän Hartolan omaksi pitäjäkseen ja sieltä asti tämä kuningaskuntajuttu on sitten vähän niin kuin peräisin ja Hartolan kuntahan on sitten 1987 ottanut tästä kuningasjutusta lisää pontta ja vähän niin kuin leikkisästi nimennyt tämän kuningaskunnaksi virallisesti ja siitä sitten tämä kuningaskuntajuttu juontaa nykypäivänä juurensa. Ja täällähän on pienessä pitäjässä 2400 asukasta ja yllättävän paljon kaikenlaista. Löytyy 18-reikäinen golfkenttä tuolta ja tuolla taustalla näkyy tuolla jossain tommonen Tainionvirran kalastusaluekin. Ja niin kuin tääkin tässä ympärillä mitä näkyy, niin tämmönen upea puistomainen hyvin hoidettu ranta tässä. Löytyy rantalentiskenttää ja tosta pömpelistä WC:t ja pukutilat ja tuolla näkyy rantalenttistä, että yllättävän paljon pieneen kuntaan kaikenlaista muutakin kuin se Jari-Pekka siellä Nelostien varrella, että kannattaa pysähtyä. Moikka! Moi, tultiin tänne Vierumäen urheiluopiston maisemiin vähän pyöräilee. Otetaan pyörät pois täältä takakontista. Käydään tommonen reilu 30 kilometrin lenkki tossa pyöräilemässä. Niin tää on tiukka sovitus, mutta kyllä täältä yleensä aina saa. Ei mitään, mamma tulee nyt vähän pitämään tätä, niin saadaan toi eturengas tohon. Pysyykö? Pysyy. Eturengas paikalleen. Täältä näin. Akseli siihen kiinni. Sitten syödään tossa vähän ja lähdetään tosiaan pieni pyörälenkki tekemään. Komootin karttasovelluksen kautta saa sitten hyviä pyöräreittejä sieltä aina. Sieltä katsottiin tommonen reilun 30 kilsan. Ei muuta, kuvataan lisää tuolla pyörän päällä. Moikka! No niin, nyt ollaan pyöräilty 12,6 kilsaa. Vähän siitä 30 jäi, mutta löydettiin hyvä maastopätkä tuolla, niin saatiin sykkeet ylös. Mamman sykemittari kertoi siellä jopa 140 sykkeistä. Nyt pistetään pyörät takaisin autoon ja lähdetään Mäntyharjulle kaverin luokse
saunomaan. No niin, pyörät takas tonne boksiin. Meillä oli tämmönen hieno, kun joudutaan aina satulla laskemaan toisesta pyörästä, joudutaan ottaa satulla kokonaan pois, niin tehtiin tämmönen mittatikku mammalle, että se on just oikea etäisyys, niin ei tarvitse aina säätää, vaan menee kerralla oikein. Elikkä satula alas ja sit etupyörä irti tosta, niin sit se saadaan mahtua tonne sängyn alle. Ja tosiaan haarukat noihin kiinnikkeisiin, mitkä näkyy tossa sitten. Ja mammalla on tommonen irrotettava akseli, niin se tulee tohon reikään sitten sillä omalla akselilla. Ja mulla on sitten tommonen pikalukitusjuttu, niin se haarukka tulee tohon noin ja kiristetään siipimutterilla kiinni. Tämmöiset viritykset. Mut me jatketaan. Moikka! No niin, nyt saatiin pyörät kiinni tänne ja tosiaan ne pysyy ihan vaan näillä haarukkakiinnikkeillä. Niin ne ei sit kaadu mihinkään eikä oo mitään muita liinoja tarvii laittaa. Niin nopea laittaa ne siihen kiinni. Sitten ei kun renkaat tonne vaan. Renkaat viereen ja homma jatkuu. Noin. Siinä ne menee. No niin, pistetään pyörät lataukseen ajonajaksi, niin on sitten taas täynnä, kun seuraava kerran lähdetään jonnekin pyöräilemään. Niin tälle kesälle uutuutena toi ajonaikainen lataus, niin kannattaa hyödyntää aina kun auto liikkuu, niin kerkee ladata nämä pyörät täyteen siinä semmoisen tunnin 2 ajomatkan aikana. Moro! Meillä on täällä tämmönen boksun sängyn alta tulee tämmönen taso, liukutaso. Tässä on hyvä grillata, jos sattuu saamaan grillin päälle. Ei toimi pietso, mutta siksi meillä on tämmönen upea sytytin täällä. Noin. Sieltä ja sit vähän makkaraa. Iltapalaa makkaraa ja Se on kanamakkaraa. Kanamakkaraa. Ja grillijuustoa. Grillijuustoa siihen kyytipojaksi. Niin. Tunnin kävelyn jälkeen Tunnin kävelyn jälkeen joo, semmonen 6 kilsaa pyöreästi. Yllättävästi yli 470 kaloria palo. Noinkin lyhyt kävely versus pyöräily, niin suhteessa niin eilen pyöräiltiin yli 40 kilsaa ja siinä meni varmaan joku 700 kaloria, niin yllätti toi kalorin kulutus tuossa kävellessä. Toki sykkeet oli vähän reilu 100 siinäkin. Mutta ei mitään, me jatketaan makkaran ja juuston parissa. Moikka! NYT nyt. Viimeinen vedästä on muna! Viimeinen! Jee, mä voitin! Nyt lähti Tintin talviturkki! Mikä aurinko. Ei ollut paha. Tosi matalaa. Ei ollut paha. Tämmöstä Hartolassa. Tässä oli tämän viikon tarinoita ekalta kesälomaviikolta ja jos jaksoit katsoa tänne asti, niin totta kai pistä kanava tilaukseen ja me jatketaan täällä Just Do Median Meetissä nyt tää viikonloppu ja jatketaan kesälomaa ensi viikolla taas, niin pistetään uutta tarinaa kuvaukseen ja ei mitään, nähdään taas. Moikka!